Hei ja tervetuloa tähän tiedotustilaisuuteen, jonka aiheena on Israelin ja sen lähialueiden tilanne ja suomalaisten tilanne alueella. Meillä on täällä läsnä ulkoministeri Eina Valtonen ja ulkomaankauppa- ja kehitysministeri Ville Tavio sekä konsulipäällikkö Jussi Tanner. Ja aloitetaan ensin ministereiden puheenvuorot ja sitten mennään kysymyksiin. Oikein hyvää keskipäivää kaikille. Terroristijärjestö Hamasin hyökkäyksestä alkaneet järkyttävät tapahtumat Israelissa ja Gazassa jatkuvat. Israelissa on kuollut jo yli 1200 ihmistä ja yli 3000 on loukkaantunut. Hamasin ottamia panttivankeja arvioidaan olevan yli 150. Palestiinalaisia on kuollut Gazassa Israelin vastatoimissa 900 ja loukkaantuneita on 4100. Siviilien kärsimys on valtavaa. Israelin asevoimat on kertonut surmanneensa suurimman osan Israeliin tunkeutuneista Hamasin terroristeista. Israelin mukaan 1500 Hamasin taistelijaa on surmattu Israelin puolella. Hamasin ottamien panttivankien ja Gazan siviiliväestön tilanne on suuri huolenaihe. Israel on jatkanut ilmaiskujaan Gazaan ja tiivistänyt Gazan saartoa. Tämä tarkoittaa suurta humanitaarista kärsimystä, kun sähköä, elintarvikkeita, vettä, polttoaineita ei saada alueelle. Useat YK-järjestöt ovat peräänkuuluttaneet humanitaaristen käytävien avaamista. Tällä hetkellä siviilit eivät pääse poistumaan. Kansainvälisen humanitaarisen oikeuden keskeisyys on pidettävä mielessä. Myös Israelin pohjoisrajalla on ollut yhteenottoja ja seuraamme tilannetta tarkasti. Tilanteen eskaloituminen laajemmin alueelle olisi vaarallinen kehitys, joka toivottavasti kyetään estämään. Myös länsirannan tilanne on tarkassa seurannassa. Ulkoministeriö ja lähetystemme alueella seuraavat tilannetta tiiviisti. Kuten aiemmin valtionjohdon suusta on sanottu, tuomitsemme täysin Israeliin kohdistuneen järkyttävän terroristisen hyökkäyksen. Suomi tuomitsee terrorismin kaikissa sen muodoissa. Israelin valtiolla on oikeus suojella kansalaisiaan terroristisilta iskuilta. Samalla on kuitenkin kunnioitettava kansainvälistä humanitaarista oikeutta ja suojeltava siviilejä. Erityisen tarkkaan seuraamme alueella olevien suomalaisten tilannetta. Suomen viranomaiset ovat pitäneet yhteyttä matkustusilmoituksen tehneisiin suomalaisiin. Maassa on edelleen yli 170 alueelta poistumisessa tai matkustusjärjestelyissä tukea tarvitsevaa suomalaista. Maasta pois pääseminen kaupallisilla yhteyksillä on mahdollista, mutta vaikeutunut. Turvallisuustilanteen heikkenemistä ei voi sulkea pois. Mikäli alueella on vielä suomalaisia, jotka eivät ole tehneet matkustusilmoitusta, kehotan sen tekemiseen viipymättä. Tilanteen ennakoimattomuuden vuoksi ulkoministeriö järjestää evakuointimahdollisuuden apua tarvitseville Suomen kansalaisille ja Suomessa pysyvästi asuville ulkomaalaisille. Evakuointi toteutetaan mahdollisuuksien mukaan Suomeen tai lähimmälle turvalliselle alueelle matkustajan suostumuksella ja hänen omalla kustannuksellaan. Ulkoministeriö jatkaa järjestelyjä tiiviisti ja tiiviissä yhteistyössä muiden Pohjoismaiden kanssa ja pyrkii tarjoamaan evakuointimahdollisuuden lähipäivinä. Ulkoministeriö on tarkemmista järjestelyistä suoraan yhteydessä matkustusilmoituksen tehneisiin suomalaisiin ja tarpeen mukaan suomalaisiin matkanjärjestäjiin. Konsulipäällikkö Jussi Tanner voi vastata tähän liittyviin lisäkysymyksiin. Kiitos. Ministeri Tavio. Terroristijärjestö Hamasin hyökkäys Israeliin oli poikkeuksellisen julma ja se kohdistui pitkälti siviileihin ja Suomi tuomitsee yksiselitteisesti tämän hyökkäyksen. Seurauksena Suomi käynnistää selvityksen Palestiinan kehitysyhteistyöstä. Näin varmistetaan, että Suomen tuki kohdistuu oikein. Kehitysyhteistyövarojen käyttöön liittyviä riskejä hallitaan huolellisella suunnittelulla, tarkalla kehitysyhteistyökumppaneiden valinnalla sekä hankkeiden säännöllisellä seurannalla ja valvonnalla. Yhteistyökumppanit raportoivat tavoitteiden saavuttamisesta ja varojen käytöstä. Lisäksi varojen käytöstä teetetään riippumattomia ulkopuolisia arviointeja sekä tarkastuksia.
Palestiinassa Suomen yhteistoimisto Ramallahissa myös seuraa ja valvoo varojen käyttöä paikan päällä. Suomen rahoitus Palestiinan maaohjelman on noin 7 miljoonaa euroa vuodessa. Kehitysyhteistyön maaohjelman lisäksi Suomi antaa vuosittain noin 5 miljoonaa euroa humanitaarista apua YK:n erityisjärjestö UNR-VA:lle. Tukea annetaan myös suomalaisten kansalaisjärjestöjen kautta tänä vuonna noin 850 000 euroa. Palestiinalaisia kansalaisjärjestöjä, jotka toimivat länsirannalla väkivallattoman nuorisotyön ja naisten oikeuksien edistämisen parissa, tuetaan noin 120 000 eurolla. Hamas on terroristijärjestö, eikä Suomen tai EU:n kehitysyhteistyövaroja kohdenneta missään oloissa tällaisille toimijoille. Suomella ei ole mitään yhteyksiä Hamasiin, länsirannalla toimivaan palestiinalaishallintoon, sen sijaan kansainvälisellä yhteisöllä on pitkäaikainen yhteys. Suomen tavoite on jatkossakin edistää Palestiinassa kahden valtion ratkaisua, puolustaa ihmisoikeuksia ja vahvistaa kansalaisyhteiskuntaa. Ja sitten on mahdollisuus kysymyksille. Mä pyydän menemään, jo, olkaa hyvä eturivistä tuohon mikrofoniin ja esitelkää myös itse. Päivi Lakka Yleltä. Olisin näistä suomalaisten evakuoinneista kotouttamisesta kysynyt. Totesitte, että reittinä lennoilla sieltä voi olla vaikea päästä Suomeen, niin mikä vaihtoehto näillä suomalaisilla nyt on palata takaisin turvalliselle alueelle? Onko Suomi mahdollisesti tarjoamassa tähän jotain omia koneitaan palautuksiin ja minkälaista yhteistyötä tässä tehdään muiden maiden, kuten Pohjoismaiden kanssa? Kiitos. Ulkoministeriö on järjestämässä evakuointilentoa ja sen yksityiskohtiin palataan ja ollaan asianomaisiin matkustusilmoituksen tehneisiin suomalaisiin yhteydessä alueella. Ja tilanne on tosiaan se, että Israeliin kohdistuu edelleen kaupallista lentoliikennettä. Yhteydet ovat varsin kysyttyjä, mutta sitten on vaihtoehtoisia reittejä, joihin ihmisiä on jo neuvottu, eli esimerkiksi Haifasta lauttayhteys Kyprokselle Larnakaan tai sitten Jordanian puolelle Ammaniin, sieltä maayhteys siis Israelista sinne puolelle ja sieltä sitten Ammanin lentokentältä edelleen. Konsulipäällikkö voi vastata tarkemmin. Joo, kiitos. Siis, kyllä charterlentoa, siviililentoa nyt niin kuin ensisijaisesti ollaan tarjoamassa ja sen aikataulutus on vielä vähän auki, mutta että sellainen luultavasti nyt toteutuu lähiaikoina. Ja sitten meillä on muita vaihtoehtoja myös suunnittelussa koko ajan sitten sitä varten, että jos nämä suunnitelmat ei onnistu. Niin kuin ministeri totesi, niin sinänsähän Israelista on mahdollista päästä pois. Se on vaan nyt osoittanut, nämä päivät on osoittanut, että se on aika vaikeaa ja näissä oloissa on niin kuin meillä hallitus tehnyt päätöksen, että me aktiiviseen evakuointiin ryhdymme. Sitten kysyit tästä yhteistyöstä muiden Pohjoismaiden, muiden EU-maiden kanssa, niin se on niin kuin yleensäkin tällaisissa evakuointitilanteissa niin erittäin tiivistä. Ja me ollaan tänä aamuna aika tiivis viestinvaihto käyty muiden Pohjoismaiden kanssa ja kaikki on oikeastaan nyt samassa tilanteessa ja samaan aikaan. Ollaan tehty päätös ja me korostetaan sitä, että me jatketaan sitä käytännön yhteistyötä kentällä myös muiden Pohjoismaiden kanssa. Siis käytännössä niin, että kun meillä on omia kansalaisia, joille paremmin saattaisi sopia jonkun muun Pohjoismaan kyyti, niin me pystytään sitä tekemään puoli ja toisin. Meillä on täällä kysymyksiä myös langoilta ja seuraavaksi Katri Kallianpää. Ole hyvä, voitko esitellä myös median? Katri Kallianpää Helsingistä, kuuletteko minua? Kyllä. Mä kysyisin, miten UM suhtautuu siihen, jos joku on vielä matkustamassa Israeliin tai järjestämässä sinne matkoja? Ulkoministeriö on antanut jo viikonloppuna päivitetyn matkustussuosituksen, ja joka on se, että ei välttämätöntä matkustamista Israeliin ja alueelle tulee välttää. Finnair on ilmoittanut myös, että se ei lennä toistaiseksi lentoja Israeliin. Sitten kysyisin vielä, että ketkä saavat jäädä sinne, onko kaksoiskansalaisilla esimerkiksi mahdollisuus jäädä sinne tai onko sieltä pakko poistua? Ei ole minkäänlaista pakkoa poistua. Kaikki mahdolliset evakuointimahdollisuudet niin ovat ilman muuta vapaaehtoisia, eli ihmiset voivat halutessaan osallistua sille evakuointilennolle, joka,
joka nyt pyritään alueella oleville suomalaisille järjestämään. Ja sama pätee tietysti kaikkiin muihinkin poistumisreitteihin, ja ollaan tosiaan ihan tilanteen alkamisesta asti viikonloppuna oltu aktiivisesti yhteydessä matkustusilmoituksen tehneisiin suomalaisiin alueella ja neuvottu vaihtoehtoisia reittejä päästä pois heti sen jälkeen, kun tiedettiin, että esimerkiksi Finnair on lopettanut lentonsa. Myös Finnair on käsittääkseni tarjonnut uudelleen järjestelyjä lennoille, mutta tilanne on tosiaan hankala, koska kysyntää on varsin paljon. Ja seuraavaksi on Anna Dönsberg Yleltä, ole hyvä. Anna Dönsberg, kuuluuko? Ole hyvä. On. Kuuletteko minua nyt? Kyllä. Jag har en fråga till konsulärchef Jussi Tanner. Kunde du ge ett svar på vad utrikesministeriet har förbud till de finländare som befinner sig i Israel? Tyvärr hörde jag inte allt, om du kan repetera. Vilket svar ger, eller vad säger ni till de finländare som befinner sig i Israel nu? Hur ska de komma hem? Nej, att kontakta oss så snart som möjligt. Om de behöver så kan vi bjuda möjligheter nu efter regeringens beslut att evakuera sig. Så vi tar kontakt med var och en individuellt och sen bjuder de här möjligheterna nu. Och sen som minister sagt, det är helt frivilligt om personer vill ta den där möjligheten och resa ut från Israel. Kiitos. Sitten eturivistä, ole hyvä. Niko Nurminen MTV-uutisista. Eilen tuolla Omanin ulkoministerikokouksen jälkeen tuli hyvin mietoa kritiikkiä Israelia kohtaan siitä, että tulisi noudattaa kansainvälisiä lakeja ja pyrkiä toimimaan humanitääristen säännösten puitteissa niiltä osin. Nyt kun tosiasia on kuitenkin se, että näitä säännöksiä hyvin väkevästi rikotaan Israelin toimesta tällä hetkellä, niin minkälaisia puheenvuoroja te itse käytätte, jotta tilanne muuttuisi? Suomen kanta on ollut alusta asti erittäin selvä valtioiden toimesta. Tietenkin tuomitsimme Hamasin terrorismin tuoreeltaan ja keskustelin sunnuntaina myös Israelin ulkoministerin kanssa tilanteesta ja osoitin Suomen surunvalittelut. Samalla olemme tehneet selväksi sekä julkisuuteen kahdenkeskisesti että eri kokouksissa. Myös eilen osallistuin Euroopan ulkoministereiden epäviralliseen kokoukseen, että Suomi on sitä mieltä, että Israel ilman muuta on oikeutettu suojelemaan kansalaisiaan terrorismilta, kuitenkin noudattaen kansainvälistä oikeutta, humanitaarista oikeutta ja kaikkien mahdollisuuksien mukaan suojelemaan siviilejä. Tämä on meidän yksiselitteinen kantamme. Ja takarivistä, olkaa hyvä. Kiitoksia. Saila Kiuttu STT:stä. Olisin ulkoministeri Valtoselta kysynyt tästä kaasuputkiasiasta. Viron merivoimien komentaja on arvioinut, että kaasuputkea olisi vedetty sivusta jollakin tavalla. Miten kommentoitte tätä ja mitä ylipäätään voitte nyt sanoa tämänhetkisestä arvioista siitä, että minkä tyyppisiä nämä vauriot tässä kaasuputkessa ovat? Meillä äsken päättyneessä TP-UTVassa keskustelimme ajankohtaisesta tilanteesta ja tutkinta on vielä kesken. Sekä mitä tulee kaasuputkeen että sitten tietoliikennekaapeliin. Meillä on linja se, että tiedotamme sitä mukaan, kun uutta tietoa ilmenee, ja tämä on ensisijaisesti viranomaisten käsissä tällä hetkellä. Kiitos. Olkaa hyvä edestä. Päivi Lakka Yleltä. Onko Suomella suunnitelmissa ottaa yhteyttä Venäjään tämän kaasuputkiasian tiimoilta? Me ollaan pidetty tiiviisti yhteyttä meidän lähialueen kumppaneihin Viroon ja Ruotsiin. Aiomme, siis tämän lisäksi toki Euroopan unionin NATO on tiedotettu ja pidetty ajan tasalla, mutta nyt keskeistä on se, että me suoritetaan tämä tutkinta loppuun.
Ja sitten kun näin on toimittu ja meillä on kaikki mahdolliset tiedot, niin sitten edetään mahdollisiin lisätoimiin. Ja seuraavaksi Erno Laisi Ilta-Sanomista. Olkaa hyvä. Joo, Erno Laisi Ilta-Sanomista. Hyvää päivää. Ulkoministeri Valtoselle kysymys toisesta tai oikeastaan kolmannesta aiheesta. Venäjällä tällainen tunnettu kaksikko, huijarikaksikko, on onnistunut huijaamaan teidät mukaan tällaiseen videokeskusteluun esiintymällä Länsi-Afrikan talousyhteisön edustajina. Miten tällainen huijaus on ollut mahdollista onnistua ja miten tämä keskustelu järjestettiin ja tiesittekö kenen kanssa tai väitetysti keskustelitte, että näittekö nämä keskustelukumppanit siinä videopuhelussa? No tässä sanotaan ehkä se huijaus on kohdistunut siltä osin ulkoministeriin, että en ymmärrä miten täpötäyteen kalenteriin on saatu vielä tällainenkin järjestettyä, mutta tässä nyt pitää ehkä varmaan suhtautua siltä osin huumorilla, että samat viestit Suomena meillä on joka suuntaan ja se on se, että tuomitsemme Venäjän hyökkäyssodan Ukrainaan, tuemme Ukrainaa kaikin mahdollisin tavoin ja myös se, että nyt tuoreena Naton jäsenenä niin olemme sitoutuneet Euroopan turvallisuusarkkitehtuurin vahvistamiseen ja ennen muuta siihen, että Nato ei uhkaa toimillaan yhtään ketään. Naton puolustusliitto ja Suomi omilla vahvoilla suorituskyvyillään osallistuu Naton kaikkeen toimintaan. Mutta tosiaan, täytyy tosiaan selvitellä, miten tämä on mahdollista. Oliko vielä kysymyksiä? Ole hyvä. Joo, Niko Nurminen, MTV. Kysyn vielä näistä norjalaistiedoista, jossa on siis, että räjähdys tuolla kaasuputkella olisi vastannut noin 100 kiloa TNT:tä. Niin onko teillä näistä norjalaistiedoista minkälaista infoa? Me tehdään nyt tutkintaa viranomaisyhteistyössä tiiviisti, yhteistyössä erityisesti Viron kanssa ja toki, kuten tuossa totesin, niin ystäväkumppanimaiden ja organisaatioiden kanssa. Ja ennen kuin tutkinta on edennyt, niin en lähde asioita kommentoimaan. Ja sitten vielä Katri Kallionpää Langoilta. Hesarista, ole hyvä. Kysyisin vielä tästä evakuoinneista, että oliko joku erityinen käänne tai tapahtuma, mikä sai ulkoministeriön tai Suomen ryhtymään evakuointeihin juuri nyt, kun tästä hyökkäyksestä on kuitenkin kulunut jo muutamia päiviä? Me ollaan tässä tilanteessa no tietenkin herkällä korvalla seuranneet kaiken aikaa suomalaisten tilannetta paikan päällä, myös muuten tilanteen kehittymistä. Nyt on tosiaan tilanne ollut se, että näihin hetkiin asti ja edelleen kaupallinen liikenne pois Israelista ja alueelta on mahdollista, eikä meidän tietojen mukaan suomalaisiin kohdistuu välitöntä uhkaa. Samalla ymmärrämme sen, että siitä huolimatta, että yhteyksiä on ja niistä on tiedotettu hyvin laajasti, niin kuin konsulipäällikkö tässä hyvin kertoi paikalla oleville suomalaisille, jotka ovat tehneet matkustusilmoituksen, niin ymmärrämme sen, että tällaisissa hankalissa olosuhteissa niin voi olla vaikeaa lähteä järjestämään sitä matkaa, kun osa matkanjärjestäjistä samalla vetäytyy ja kysyntä on niin runsasta. Niin sen vuoksi myös yhteistyössä muiden Pohjoismaiden kanssa olemme vaihtaneet tiivisti viestejä ja EU-maiden kanssa selvittäneet, miten muut maat aikovat toimia. Ja kaikki yhteistyö tässä myös mahdollisessa evakuoinnissa on tietenkin itsestään selvää muiden Pohjoismaiden kansalaisten ja EU-maiden kansalaisten kanssa. Ja Jussi. Jos ministeri sopii, mä voin täydentää tuohon vaan sen, että tietysti lauantaista lähtien onhan meillä ollut kaikki vaihtoehdot tarkastelussa. Ja se, että me kerrotaan nyt julkisuuteen tästä, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi nyt tullut mieleen, vaan ilman muuta tämmöistä kaikki edellyttää aika pitkääkin valmistelua, aika perusteellista valmistelua ja tiedonvaihtoa. Ja meillä on tästä kokemusta, me on tehty tämä monta kertaa aikaisemmin, ja nyt ollaan siinä pisteessä, että se on todettu TP-UTVAa myöten, että nyt se tarve on, ja me ollaan valmiit sitten liikkumaan. Ja sitten on Langoilta Erno Laisi Ilta-Sanomista, ole hyvä. No tästä vielä tästä Venäjä-kaksikon tempauksesta, niin näittekö siis nämä keskustelukumppanit ruudulla, kun keskustelitte tätä videopuhelua, ja miten arvioitte, mikä on tällaisen huijauksen motiivit? Jotain vähän voisitte vielä avata tästä tapauksesta. No vaikea tietää motiivista tietenkään yhtään mitään. Jos muistan tämän keskustelun oikein, niin kyllä siinä oli
vastapuolella henkilö ja itse en toki tätä ole järjestänyt, että me tiimin kesken nyt sitten selvitetään, että miten tämä on tullut. Käsittääkseni usealla kollegalla tai myös muilla ministereillä on ollut tänne vastaava keskustelu, mutta en mä pitäisi tätä nyt mitenkään niin ihmeellisenä, siis totta kai et huijaukseen mennään, mutta kyse on kuitenkin siitä, että nyt on erittäin tärkeää, että tässä haastavassa maailmanpoliittisessa tilanteessa niin käydään keskusteluja eri ihmisten kanssa ympäri maailmaa. Itsekin tuolla YK:ssa, YK-viikolla niin tapasin runsaasti ministereitä, omia kollegoja ympäri maailmaa, jotka eivät tule päivittäin vastaan näissä EU-pöydissä. Ja käytiin keskustelua siitä, että siitä huolimatta esimerkiksi Ukrainan tukeminen monelle Afrikan maalle saattaa näyttäytyä alueellisena asiana eikä niin kovin mielenkiintoisena, tai saattavat pohtia sitä, että kenen syy tämä nyt viime kädessä onkaan. Niin itse pidän erittäin tärkeänä sitä, että omassa työssäni, ja tiedän, että kollegat sitä vahvasti myös tekevät, tuomme sitä viestiä, että tässä on aivan ilmiselvä YK:n peruskirjan loukkaus. Venäjä on laittomasti hyökännyt Ukrainaan, ja paitsi että Ukrainalla on silloin täysin kansainvälisen oikeuden mukainen oikeus puolustaa itseään, niin meillä Ukrainan tukijoilla on myös oikeus siihen, jolloin päästään sitten helposti siihen keskusteluun, että kuinka tärkeää on, että YK:n peruskirja on olemassa, sitä kunnioitetaan, sekä maiden suvereniteetti ja alueellista koskemattomuutta. Ja tämä on semmoinen viesti, joka monessa semmoisessa maassa, joka ei välttämättä kuulu nyt ensisijaisesti tähän meidän niin kuin lähipiiriin tai länsimaiseen yhteisöön nyt noin muutenkaan, niin herättää vastakaikua. Ja tällaista keskustelua aion käydä jatkossakin. Ehkä jatkossa priorisoidaan kalenteria vielä paremmin, että katsotaan, että ei ihan jokaiseen huijaukseen lähdetä, mutta viesti on sama, ja tämä se on. Hyvä. Kiitos kaikille osallistujille ministerille. Kiitos oikein paljon kaikille. Oikein hyvää päivänjatkoa. Kiitos.